Joo, iltaa vaan, tullaan taas tähän, kun tässä on tää hyvä paikka. Niin niin. Oli tullut tällainen ja sitten oli tullut tällainen kirjekuori, niin katsotaan mitä tää yksi kirjekuori pitää sisällään. Mä tän jo valmiiksi avasin. Mikähän tää on tää juttu? Onkohan täällä jotain kirjettä? Mikä tää? Ei oo kirjettä tässäkään. Onks tää joku? Tämmönen sieltä tuli. Kyllä se posti kaikkea mahdollista se postikin syötää. Sitten siinä on jotain. Tällaisia tuli, en tiedä mitä hittoja nämä on, eikä kiinnostakaan tietää. En ole edes tällaisia tilannut, onko näitä jotain posti jotain näytejuttuja ja sitten tuli paketti tällainen, I don't know, mitähän nääkin sitten on, mutta eipä paljon kiinnosta. Nää jotain saatanan tamponeita tuli. Tässä lukee, että tyylikkää tamponit suoraan kotiisi ilmaiseksi. Pff, paska. Heitetään vesilintua tällaisilla. Tämmöstä paskaa se posti vaan syyntää, saatana. Jotain naisten tamponeita tunkee tänne päin. Sitten on seuraava kirja. Jos tää olisi vähän parempi tää seuraava, niin olisi vähän tyytyväisempi kuin johonkin saatanan paskaan. Saatana, mitä se posti vaan syyntää, niin perkeleesti sitä koko ajan. Mä en ymmärrä, miksi se posti syyntää vaan tuollaista mainospaskaa. Mitä noillakin tekee? Ei yhtään mitään. Katsotaas mikä täällä on. Ei oo. Tässä on joku lappu. Ei oo mitään kirjettä. Onks Ei ollut mitään kirjettä tässä. Kuka tän lahjoitti, mutta sieltä vaan sitten tipahti. Tipahti tämmönen. En tiedä sitä, mitä tätä pelaillaan, kun ei mulla tähän sitä. Pitäisikö tähän olla joku kamera tähän peliin vai mikä tässä sanotaan, että. Yhteensopiva analogisen ohjaimen kanssa vain jaa, yhteensopiva. Ja tossa sanotaan, tossa on toi kamerasysteemi, mutta mulla ei sellaista oo, niin katsotaan miten tästä voi sitten pelata tuolla yhteensopiva analogisen ohjaimen kanssa, että tällainen sieltä sitten putkahti. Kiitoksia jollekin tästä, varmaan ihan hyvä peli. Joo, tällaista se posti syyntää aika shaisee, se posti, ainoa mikä peli oli hyvä. Peli on kyllä hyvä, mutta kaikkea paskaa se postikin vaan sieltä syöntää, että mä en ymmärrä mikä siinä on. Pitäisikö laittaa tuohon ovelle, että ei mitään ei mitään ilmaismainoksia. Mainokset saa tulla lehtiä ja tällaisia, mutta ei mitään tosiaan ilmaisjuttuja, ei mitään saatanan tamponeita, kun niille ei mitään tehdä. Heitetään ne helvettiin ja syötetään vaikka linnuille noin, tai syötetään ne jonnekin muualle sitten, mutta heitetään vaikka vesilintua niillä, noilla saatanaan paskalla saadaan. Tällaista paskaa se postikin syyntää. Ei mulla sen kummempaa, että kylläpä se oli taas paskaa posti täynnä, että huh. Ei mulla sen kummempaa näihin postimaisiin tunnelmiin täältä tähän.